Tervehdys. Tervetuloa Sipooseen. Täällä ollaan Anopin ja Appiukon nurkissa viettämässä kesäviikkoa. Itse olen potenut nyt viimeiset 3 viikkoa polvivaivaa ja se on ollut kauhea kohtalo, kun ei ole päässyt suunnistamaan tänä aikana oikeastaan ollenkaan. Ja ajattelin vähän tässä, että pitäisikö mun kuitenkin tehdä joku tämmönen pieni kirjoituspöytä suunnistusvideo. Ja tuli mieleen se, kun muutama teistä on pyytänyt vähän paneutumaan tuohon kompassipuoleen vielä tarkemmin. Mullahan itsellä on semmoinen, ei ehkä niin yleinen tapa. Mä käytän tätä levykompassia edelleen ja suuri osa kuitenkin nykyisin taitaa käyttää peukalokompassia. Ajattelin kuitenkin, että ehkä mä voin jotain vinkkejä ja ajatuksia jakaa tuosta omasta kompassityöskentelystä ja sitä varten nyt sitten otinkin tähän, kaivoin tuolta laatikoista vanhoja suunnistuskarttoja. Mulla on kompassi ja sitten otin vielä tommosen kynän, että voi vähän näyttää muutamia reittejä joillekin rastiväleille, joita voitaisiin kohta katsoa. Eli tämän videon tarkoitus on nyt sitten hieman paneutua siihen, että millä tavalla kompassia pystyisi hyödyntämään niin, että se olisi hyvä apuväline omaan suunnistukseen. Itsellä kompassi näyttelee erittäin suurta roolia suunnistussuorituksessa. Mä käytän sitä hyvin aktiivisesti ja tässä on isoja koulukuntaeroja. Mutta mä uskon kyllä, että aktiivisella kompassin käyttämisellä aika moni teistäkin, jotka ehkä saattaa nyt käyttää vähän vähemmän sitä, niin pystyisi ehkä pikkasen tehostamaan sitä omaa suunnistussuoritustaan. Pitää vaan löytää semmoinen oma sopiva tasapaino sen kompassin hyödyntämiseen siinä omassa suunnistussuorituksessa. Mä yritän viritellä tämän kameran nyt tuohon otsapantaan ja sitten katsoa vähän näitä karttoja ja voitaisiin vähän käydä erilaisia rastivälejä läpi ja miettiä vähän, että miten se kompassin hyödyntäminen näillä eri rastiväleillä oikeastaan poikkeaa toisistaan ja muutenkin ehkä semmoisia yleisiä vinkkejä. Jos tulee jotain kysymyksiä ja kommentteja, niin pistäkääpä ihmeessä tonne videon alle vaan niitä ja pyrin niihin vastaamaan ja aina opitaan sitten toisiltammekin vähän erilaisia vinkkejä ja neuvoja, niin ne on mukava lueskella sieltä. Siirrytäänpä tuohon sitten otsakameran pariin. No niin, nyt ollaan siirrytty vanhalla kartalla tällaiselle Bisajärven kartalle, joka on tuolla Vantaan ja Sipoon rajoilla Kuusjärven tuntumassa. Ja ajattelin, että käytetään tämmöisiä vanhoja karttoja muutamien esimerkkivälien läpikäyntiin. Istuskelen täällä pihatontin mettäreunalla ja tässä on tämmöinen sopivan varjoinen paikka, niin toivon mukaan saadaan näkymään sitten muutamia näitä rastivälejä tästä videoltakin. Eli ehkä ennen kuin lähdetään liikkeelle tällä radalla tai joku kuntorastit 6 vuoden takaa, niin haluaisin ehkä lyhyesti sanoa tästä kompassista vielä. Eli itse olen vasenkätinen, pidän kompassia vasemmassa kädessä ja itselleni kaikista tärkeintä on oikeastaan ollut se, että kun on tottunut käyttämään levykompassia, niin mä nyt oon juurtunut siihen. Mä en käytä mitään suurennustoimintoa, mikä tuossa on tommonen pieni luuppikin. Mulle riittäisi ihan tää levy. Ja sitten tässä rasiassakin, niin täällä on kaikenlaisia outoja merkintöjä, niin mä en oikeastaan niitä kato. Että ainoastaan mä katon vaan tota nuolta, mikä on tuossa kompassirasiassa ja sitten niitä viivoja, mitkä siellä rasiassa kääntyy, kun käännän tota kompassirasiaa. Voidaan kohta katsoa tarkemmin, että miten mä sitä oikeastaan sitten itse suunnauttamiseen tuun hyödyntämään. Ja ehkä semmoinen vinkki vielä. Täällä on tämmöinen naru. Kompassi tyypillisesti laitetaan kuitenkin ranteeseen, jos on tämmöinen levykompassi. Niin täällä on sitten tämmöinen jonkinlainen vetosolmu, että mä pystyn tätä, niin kuin näkyy, tämä naru kiristyy tässä ja löystyy. Eli pystyn säätämään sen sopivalle tasolle tuossa. Eli kompassi kulkee vasemmassa kädessä ja oikeassa kädessä mulla on sitten toi EMIT-kortti tyypillisesti, kun ollaan kilpailuissa. Mutta katsotaan, mitä tapahtuu, jos kuvitellaan nyt itsemme tänne Bisajärven kartalle ja taitellaan vähän tätä ykkösrastiväliä tähän näkyville. Eli nyt
Tuolla näkyy tuo lähtöpiste. Mä otankin tuohon vielä kynän, niin mä voin osoitella ehkä helpommin näitä paikkoja. Aletaan vielä kynän kärki sieltä näkyviin. Eli tuossa nyt on meillä tuo lähtöpiste ja ykkösväli on tuolla. Usein tämmöisessä tapahtumassa, jos on kilpailu, sen kartan saavasta lähtöhetkellä ja kuntorasteella on voinut ehkä vähän jo vilkasta vähän, että minne se ykkösrasti oikein suuntautuu. Ja nämä oli kuntorastit, niin silloin voidaan hyvin ajatella, että no, me tiedetään, että näyttää tuommoiselta aika isolta mäkialueelta tuossa alkuvaiheessa toi ykkösrastiväli, jonka takana on sitten jonkinlainen ura, tuommoinen kärrypolku, sieltä lähtee joku pieni polku ja täällä on jonkinlainen mäki, laakeampi mäkialue sitten, missä tämä varsinainen ykkösrasti sijaitsee. Mutta ensi töikseen meidän pitää miettiä, että mikä olisi se reitinvalinta, mikä omille taidoille ja fyysiselle kunnolle tuntuisi hyvältä. Ja itse kun mä katson nyt tätä väliä, niin semmoinen intuitiivinen vaihtoehto mulle kyllä ehdottomasti olisi se, että tämmöisen harjoituksen ensimmäinen rastiväli ottaisin todennäköisesti tätä tiekiertoa täältä vasemmalta ja menisin sitten sitä kautta tuolle polulle ja ihan polkuja pitkin hyvin lähelle rastia. Se olisi semmoinen oikeastaan hyvän mielen aloitus tämmöiseen harjoitukseen, että heti tuosta K-pisteeltä, jos se olisi lähtenyt, niin aika pahan näköinen toi alku. Siinä on tämmöistä tiheätä, vihreätä ja sitten on myös kivikkoisen näköinen toi rinne. Eli kyllä varmaan huippusuunnistaja saattaa sitä lähteä ahnaasti tavoittelemaan siitä ja viistää tuota rinnettä tuosta suurin piirtein viivaa myöten. Mutta kyllä mä uskon, että tosi monille tämä vasen kierto olisi hyvä. Ja no mitä sitten kompassin käytössä mulla tapahtuisi tässä K-pisteellä? Mulle on syntynyt semmoinen tapa, että mä lepuutan tätä kompassia aina tässä kartan päällä. Eli kun mä olisin saanut kartan taiteltua tällaiseen tilanteeseen, että mulla on nyt ykkösrastiväli, usein mä sijoitan sen käynnissä olevan rastivälin tämän kompassin levyn suuntaan. Ja sitten mulla on semmoinen automaatio, että tässä kohtaa mä aina kun mä siirrän, mulla on kompassi sen rastivälin suunnassa, niin mä pyöräytän kompassin rasiaa niin, että nämä viivat menee etelästä pohjoiseen. Ja näin ollen kävipä hauskasti, meillä itse asiassa nyt näkyy, jos mä vähän katson tänne alaspäin, niin ihan todellisuudessakin, vaikka nyt ei ollakaan tässä maastossa, niin se on suurin piirtein tuolla suunnassa se meidän lähtösuunta, minne oltaisiin haluttu mennä. Mutta nyt on kuitenkin tärkeää oivaltaa se, että tällä rastivälillä, jos me otetaan toi tiekierto tuolta vasemmalta, niin eihän me oikeastaan silloin tätä kompassisuuntaa niin hirveästi tarvita tässä alkuvaiheessa. Eli jos tuommoinen kompassirasian pyöritys tulee semmoiseksi tavaksi, niin se nyt ainakin vaan tarkoittaa sitä, että se rastin suunta on silloin tuolla päin. Eli mä olisin ehkä lähtenyt tuolta vasemmalta kiertämään. No mitä sitten tapahtuu, kun tultaisiin tuolle ykkösrastille? Mä olisin ehkä, jos vielä todetaan tämä rastille tulo, niin jos mulla olisi ollut se suunta olemassa ja me oltaisiin tultu tuohon polkujen risteykseen ja mä olisin lähtenyt sitä polkua pitkin menemään, niin kompassi olisi ollut koko ajan, mulla olisi ollut levykompassi siinä rastivälin suunnassa. Mä en olisi varmaan sitä muuttanut sitä rasian asentoa siinä ollenkaan. Eli se olisi aika hyvin ehkä ollut semmoinen tietynlainen tuki ja selkäranka sitten siinä, että voisi voinut katsoa, että mennään nyt suurin piirtein oikeaan suuntaan. Mutta sitten kun tullaan rastille, niin näyttää olevan tuommoinen pieni avokallionotkelma ja tapahtuu aika terävä käännös. Niin saman tien kun me tullaan rastille, joko mä näen rastilipun ja siinä vaiheessa teen jo kartan käännön ja kartan taittelun, tai sitten jos mä tuun siihen rastille, se vaatii vaikka esimerkiksi intensiivistä suunnistustyöskentelyä, niin silloin saattaa olla niin, että mä taitan sen kartan vasta siinä vaiheessa, kun mä oon tullut siihen leimaamaan tai leimauksen jälkeen. Harrastajilla se ei ole niin ehkä tärkeää ne viimeisimpien sekuntien säädöt, mutta ehkä sitten kilpasuunnistajilla pyritään usein siihen, että olisi kuitenkin jo tieto siitä, että minne suuntaan ollaan lähdössä sen jälkeen. Ja jos on selkeästi reitinvalintaväli tiedossa, niin onnistuisi lähtemään sitten ainakin ihan oikeaan suuntaan. Siinä voi säästää sen muutaman sekunnin sitten siinä vaiheessa.
Mun nyt jos tullaan tuohon ykkösrastille ja tapahtuu tämä kartan kääntö, mä todennäköisesti pyöräyttäisin sen tällä tavalla tähän näin. Mun automaattinen kääntöliike, samalla kun mä pyöritin kartan tuohon, mä olisin pyöräyttänyt kompassirasian niin, että noi paksummat viivat osoittaa tänne tässä tapauksessa alaspäin, eli tuonne pohjoiseen päin. Ja näin ollen mulla on sitten kompassirasia siinä asennossa, että kun toi pohjoisnuoli, no me ei olla nyt oikeasti siellä, mutta jos mä vähän pyöritän, niin käytännössä todellisessa maailmassa, jos me oltaisiin tuolla kartalla, niin se olisi sitten niin kuin tänne päin toi lähtösuunta. Mutta tämä on hyvä väli, tämä ykkös-kakkosväli, jos me vähän katsotaan tätä, että mitä tämä tarjoaa meille niin kuin vaihtoehtoina. Niin meillähän on siis tämmöinen keskimittainen rastiväli, ei ihan lyhyt, ei myöskään ihan tosi pitkä. Pieni jyrkänne kumpareen takana on rastipisteenä. Puolivälissä on vähän tämmöinen laajempi mäkialue ja myös tällainen poikittainen kohde. Mä oon usein videoillakin sanonut, että tämmöisiä poikittaisia kohteita, ne jakaa sitä rastiväliä tietyllä tavalla. Ja nyt se kysymys kuuluukin, että mikä on se oma taitotaso ja kuntotaso? Onko vaihtoehto se, mikä on jo karttaan piirretty, eli rastiväliviiva, vai halutaanko hakea pieniä kaarroksia tai mikroreitin valintoja, joilla pystyttäisiin ehkä sitten menemään hieman tehokkaammin vielä. Ja nyt kun mä katson itse tätä rastiväliä oman taustani ja harrastuneisuuden tason kautta, niin todennäköisesti mä ehkä lähtisin hakemaan tätä niukasti viivan vasenta puolta ja yrittäisin lähestyä rastia tuosta noitten, näkyy muutamia kiviä tuossa kartalla, niin siitä ohi. Ja miksi näin? Siinä ei tulisi juurikaan lisämatkaa, se olisi aika lähellä viivaa ja se on hyvin tasapiirteistä. Maasto on tasapiirteistä ja siinä on muutamia tuommoisia selkeitä kohteita, mitkä pitäisi pystyä havaitsemaan. Varmasti tämä kuvioraja tässä mäen tuntumassa, poikittainen tie ja sitten on tuo seuraava kuvioraja. Tämä mäen muoto, se ohjaa ja siellä on myös tuommoisia kiviä ja jonkinlainen kumpare tuossa rastiympyrän reunalla ja tuon ojanotkon ylityksen jälkeen tulee pari pientä kumparetta, jotka sitten ovat sitä rastiympyrän rastipisteen viereistä muotoa. Mutta jos me ajatellaan nyt kompassin käytön osalta tätä väliä, mun kannalta se mun maneeri, että mä pyöräytän tämän rasian juuri siihen rastiympyrän suuntaiseksi, tässä tapauksessa vaikutti ihan järkevältä, koska mun reittikin suuntautuisi silloin tätä kohti. Eli mä voisin käytännössä lähteä vaan juoksemaan täältä ykkösrastilta suurin piirtein kompassin osoittamaan suuntaan, koska se ohjaisi mua silloin sitä reittiäni kohden. Miksi kompassin käyttö on tällä välillä aika tärkeää? No jos me katsotaan hieman tätä ympärillä olevaa maastoa, niin tästä ykkösrastin jälkeen kun lähdetään, niin tämähän on tämmöistä aika rikkonaista ja tasapiirteistä, vähän kuviorajoja. Tässä on tämmöinen jonkinlainen laakeampi notkelon muoto ja täällä alhaalla oikealla on tämmöinen suo. Todennäköisesti reitinvalinnat taitosta riippumatta olisi aika suoraviivaisia. Osa saattaisi hakeutua tänne oikean puolen kärrypolulle ja tulla täältä sitten oikean kautta näiden mäkiä pitkin. Sitten oli tämä valinta, mitä mä jo kerroinkin tuosta aika suoraviivaisesti. Ihan toi suori reitti todennäköisesti ei ole hyvä, kun siinä on noita vihreitä kohtia. Mutta riski on tässä se, että jos sä lähdet ykkösrastilta hieman vinossa, tämä on tasapiirteinen alue, suotaa vähän joka paikassa, on mahdollista, että ajautuu tänne vasemmalle. Ja pahimmassa tapauksessa käy niin, että ajautuu tänne vasemmalle niin paljon, että voi jopa tulla samaistusvirhe, että lähtee etenemään tänne vasemmalle puolelle. Eli kuvittelee, että onkin tuossa mäkijonossa. Ja sen takia kompassin käyttö on kyllä aika tärkeää semmoisella alueella, jossa ei pysty havaitsemaan välttämättä niitä selkeitä kohteita. Tästä kompassin käytöstä vielä, mä en tuossa alussa maininnut, mä oon yrittänyt itse arvioida, että kuinka usein mä katson kompassia suunnistussuorituksen aikana. Ja kyllä mä sitä aika usein katon, en ehkä ihan aina,
kun mä luen karttaa, vaikka mulla on kartan päällä tämä kompassi, niin joskus mä luen niin intensiivisesti sitä karttaa, että mä en ehkä kiinnitä huomioon siihen tarkkaan suuntaan, vaikka mulla on kompassi asetettunakin. Mä annan tässä nyt tavallaan yhden pienen testin teille, jotka haluaa pohdiskella sitä omaa kompassin käyttöä, että mikäli osaatte säätää omasta urheilukellostanne hälytyksen 15 tai 10 sekunnin välein, niin tehkääpä semmoinen harjoitus vaikka jollain kuntorasteilla, että laitatte sen piippaamaan sen kellon 15 sekunnin välein. Ja aina kun se piippaa, niin tarkistakaa kompassista, että teillä on oikea suunta. Mä oon miettinyt sitä, että auttaisiko tommonen ehdollistamaan siihen, että katsoisi säännöllisesti sitä kompassia, koska kyllä monilla toi tyypillinen virhe liittyy siihen, että se kulkusuunta jollain tavalla häiriintyy siinä rastivälillä tai hyvinkin lähellä rastia. Itselläni esimerkiksi se tyypillisin virhe on ollut se, että mä teen ihan rastiympyrän tuntumassa pienen kaarroksen, joko vasemmalle tai oikealle. Ja nyt mä oon pyrkinyt siihen panostamaan, että aina kun mä lähestyn rastiympyrää, niin mulla on selkeä hyökkäys ja tarkistus siinä ennen rastipisteelle tuloa. Tai oikeastaan rastipisteen ja rastiympyrän reunaa kohden lähestyessä, niin siinä kohtaa mä vielä tarkistan ja otan sen tietyllä tavalla aktiivisen suuntakontrollin siinä. Eli jos joku nyt innostuu tosta ja laittaa kelloon semmoisen 10 tai 15 sekunnin piippauksen johonkin seuraavaan suunnistukseen, niin laittakaapa vähän kokemuksia, että miltä se niinku tuntui. Rupesiko se ärsyttämään vai oliko se liian tiivis se aikaväli? Luitteko te karttaa silloin enemmän kuin normaalisti? Rupesiko se häiritsemään jollain tavalla sitä omaa suunnistussuoritusta? No katsotaanpa sitten joku seuraava väli vielä täältä. Ehkä me otetaan ihan tästä järjestyksessä vielä toi 2-3 väli, eli kuvitellaanpa taas, että ollaan päästy tuohon kakkosrastille. Taitellaan hieman karttaa täällä. Itsellä on semmoinen tapa, että mä pidän aika pienenä tämän alueen, missä mä sitten kerralla etenen. Siinäkin olen huomannut, että on vähän eroja. Jossain tietyissä isoissa tapahtumissa, niin kuin Jukolan viesteissä, se voi olla vaikeaa, kun se kartta on niin suunnattoman kokoinen, että miten sä saat sen taiteltua niin, ettei se ole hirveä pullottava mytty tossa vaan. No nyt meillä on aika samansuuntainen toi rastiväli. Taas maneerina pyöritettiin toi kompassirasia sopivaan asentoon ja se tarkoittaa, että ei paljon tarvinnut säätää ja ruvetaan miettimään tätä reitin valintaa. Intuitiivisesti ensimmäinen valinta, minkä mä näin tästä, ei ollut itse asiassa tämä suoraan meno. Mä katsoin, että olisi jotenkin turvallisen tuntusta hakeutua tuon käyrämuodon mukaan tuosta ihan tuohon polun mutkaan ja mennä sitten polkua täältä ja miettiä, että pystyisikö täältä sitten leikkaamaan jostain mäen päälle vai mennä jopa pidempäänkin. Mutta nyt kun mä katson tarkemmin tätä, niin se riippuu tosiaan ihan siitä, että mikä on mun tuntemus ollut näistä vihreistä alueista. Olisinko mä halunnut lähteä ihan suoraan menemään, mennä tuon ojan yli, tulla pienelle mäkimuodolle, siinä on kärrypolku risteykseen, ehkä vähän matkaa tietä ja sitten täältä. Mutta jollain tavalla toi tuntuu turvallisemmalta hakeutua tänne vasemmalle. Silloin mä minimoin niitä riskejä ja yksinkertaistan suunnistusta. Jälleen kerran ehkä semmoinen kuntoilijan valinta on toi vasen kierto tuolta, sieltä polkua pitkin. Ja sitten se kysymys kuuluu, että onko mitään järkeä lähteä paljon myöhempään täältä polulta. Siinä pääsisi vähän ehkä paremmin juoksemaan hyväkulkuisella kärrypolulla ja sitten sieltä leikkaus tonne mäen korkeamman kohdan ohi tonne kivelle. Se voisi olla ihan hyvä vaihtoehto, mutta toisaalta täällä on aika hyvän näköistä tämmöistä ohjaavaa mäkimuodon kärkeä, mikä sitten toisi meitä pikkuhiljaa tuohon kolmosrastia kohden. Lähtisin siis todennäköisesti itse hieman tämän ensimmäisen kumparen muodon kohdalla, mikä tässä kärrypolun kohdalla on. Yksi asia, mitä mä en ole vielä maininnut tässä videolla, mikä on myöskin semmoinen asia, mikä tuntuu erottavan tämmöisen oman kompassityöskentelyn monista muista. Ja mä luulen, että
tästä nyt ei kannata ehkä välttämättä ottaa ainakaan suoraan vinkkiä, varsinkin jos on suunnistuksen alkupuolella niin kuin harrastusmielessä, koska aika monet tykkää sitten, jos heillä on peukalokompassi käytössä, tämähän on siis levykompassi, niin että ne koko ajan siirtää sitä kompassin kärjellä tietyllä tavalla, että missä ne menee, ja näin ollen kun sitten tulee juoksua ja sitten katsotaan taas karttaa, niin sä tosi nopeasti tiedät, että missä kohtaa sä meet siellä. Mulla on käynyt silleen, että mä en oikeastaan ole koskaan käyttänyt kompassia siihen, että mä siirtäisin sitä tai pitäisin sen siinä kohtaa, missä mä meen. Kuvitellaan nyt, että me suoritettaisiin tämä rastiväli tässä, niin saattaa olla, että se suurin piirtein menee se kompassi siellä sillä alueella, missä itsekin juoksee. Ja mulla se toimii ihan vaan niin, että mulla on mä niin kuin ankkuroin tämän kompassin tähän rastiväliviivan suuntaiseksi. Mulla on sitten se kompassirasia pyöräytetty siihen kohti pohjoista ja sitten mä silmillä vaan katson, että missä mä meen. Eli mä katseella aina seuraan ja tiedän, missä mä meen ja sitten aika nopeasti mä kyllä aina näen, että missä kohtaa mä sitten siellä oon. Ja en ole ehkä huomannut semmoisia suuria ongelmia kyllä, että olisin pudonnut kartalta sen takia. Joissain tilanteissa, jos on peräkkäisiä rastivälejä, jotka voi olla hyvin samansuuntaisia ja niissä voi olla samankaltaisia elementtejä, ne voi olla vaikka yhtä pitkiä, niin sellaisessa tilanteessa joskus voi tietysti käydä niin, että sekoontuu rastivälissä, alkaakin lukea sitä seuraavaa väliä. Ja se on aika tyypillinen suunnistajien virhe. Mutta tässä nyt ei ehkä ollut enempää tuossa 2-3 välissä. Katsotaan, mitä tuo 3-4 väli oikein tarjoaa meille. Jälleen kerran kuvitellaan, että ollaan lähestytty tuohon 3 rastille. Ja automaattisesti mä pyöräytän täällä kompassirasiaa näin. Ja sen jälkeen, ja siis tämä kompassirasian pyöräytys sitä tapahtuu oikeastaan riippumatta siitä, että onko mä niinku tehnyt reitinvalintaa vai en. Mutta mä oon huomannut, että mä oon välillä vähän laiska, eli joskus saattaa käydä niin, että jos mulla on niinku itsestään selvä, että mä lähden tiettyyn suuntaan, niin mä saatan lähteä juoksemaan sitä rastiväliä jo ja vasta sitten jossain vaiheessa pyöräyttää sen kompassisuunnan. Tässä kohtaa, jos katsotaan tätä 3-4 väliä, tämähän on ihan hyvännäköinen rastiväli. Siellä on takana tuommoinen Visajärvi ja pistekumpari on tuo rastipiste ja poikittaisia kohteita 2 selkeätä, kärrypolku ja vähän pienempi kärrypolku. Ja sitten on tuommoista vihreätä aluetta paikkapaikoin. Vähän on tuommoisia kallioita, mutta myös sitten jotain suota ja ojaa ja pieniä pikkujyrkänne ja kumparen muotoja. Tämä väli on kyllä semmoinen tyypillinen väli, jossa voisi helposti käydä pieni suuntavirhe. Täältä kun lähtee etenemään, todennäköisesti kannattaisi tuoda tästä ihan viivan tuntumassa, ehkä hieman viivan oikealla puolella. Tässä on tämmöisiä pieniä avokalliomuotoja. Aina kun tulee tämmöiselle poikittaiselle kohteelle, olisi syytä varmistaa, että oma liikesuunta on hyvä siihen rastiväliviivaan nähden. Ja siinä kyllä tuommoinen kompassi on erittäin hyvä apuväline. Tässä ei ole mitään hirveän selkeitä kohteita, mitä pystyisi havaitsemaan näiden teiden ylityksessä, varsinkaan tässä jälkimmäisessä. Se on hyvin tuommoinen samankaltainen pitkältä matkalta, jolloin pitää jo havainnoida sieltä, mitä tapahtuu sit siellä tien takana. Nähdäänkö siellä jotain kumpareita tai jyrkännemuotoja. Ja näin ollen sitten, mikäli kompassisuunnassa tapahtuu virhe, se voi helposti johtaa siihen, että lähtee ajautumaan jompaan kumpaan suuntaan. Tuosta ei tiedetä, nähtäisikö me tuota rastia kauhean kaukaa. Se on ihan tuommoisella valkoisella alueella. Siinä on varmaan isompaa metsikköä, mutta siellä voi kasvaa myös jotain pienempää vesakkoa. Ja jos on kesäkausi ja lehti puussa, niin se ei välttämättä näy kauhean kauaksi. Eli tässä saattaisi käydä niin, että tulisi katsottua kompassia ehkä tavanomaistakin useammin, että ehkä se 10 sekunnin kompassin katsomisväli olisi tässä ihan paikallaan. No mitäs sitten seuraava väli? Katsotaanpa sinne. 4-5 väli, tuommoinen 90 asteen kulma tuli tuossa rastipisteellä, eli kompassirasiaa täytyy taas pyöräyttää niin, että saadaan se tietynlainen maneeri suoritettua ja sen jälkeen mulla on välittömästi tieto, että mihin suuntaan se rastiväli on,
mutta ei vielä tietoa, mikä on optimaalisin reitinvalinta juuri mulle. Ja nyt jos me katsotaan tätä väliä, niin tuolla vasemmalla näyttää olevan selkeästi jotain tievalintaa, mutta sieltä tulisi aika kulmikasta toi suoritus, jos niitä pitkin menisi. Suoraan, jos lähtisi toteuttamaan, se näyttää ihan hyvältä. Siinä on tuommoinen polkukin, mikä sitten johtaisi aika pitkälle tuonne rastiympyrän kulmalle ja sieltä sitten pääsisi lipulle. Myös tämä ihan oikea valinta täältä mäen päälle, kallioille ja sieltä polkua pitkin ei näytä mitenkään ihan huonolta vaihtoehdolta, varsinkaan jos pelkää, että tämä keskivaiheella oleva tiheikko suo saattaisi olla huono kulkusta. Kuvitellaanpa nyt silleen, että mulla olisi tullut semmoinen ymmärrys tässä radan alkupuolella, että tämä suo ja tiheikko voi olla tosi huonoa. Ja mä haluaisin ehdottomasti mennä täältä oikeaan kautta. Voi olla, että mä vähän leikkaisin tuosta ison kiven kohdalta ja sitten menisin tuota polkua. Mutta jos mä nyt kuitenkin tavoittelisin tuota mäen päällistä ja sieltä sitten leikkaisin eteenpäin, niin siinä tapauksessa mun omiin manereihin kuuluu usein se, että jos mulla on se hypoteesi, joka on se rastiväliviivainen mukainen suunta, niin sitten mä yleensä saatan tehdä niin, että mä teen nopean korjauksen siihen. Eli mä teen tietynlaisen päivitetyn suunnan siihen mun kompassiin. Ja tässä tapauksessa, kun mun tavoite on sitten edetä tuota korkeinta kohtaa kohden, niin mä vaan varmistan, että mulla on kompassissa se suunta ja lähtisin sitten työstämään sitä. Siinähän on aika johdattelevia muotoja, on tuo iso kivi. Se ei mun mielestä edes ole mikään hirveän oleellinen tässä, mutta se voi olla, että se voisi näkyä ja antaisi hyvän suuntiman. Todennäköisesti tuo kallioalue näkyisi siellä ja mä pääsisin siitä aika sujuvasti tonne mäen päälle ja näkisin sieltä jo sitten tuon poikittaisen muodon ja hakeutuisin tuohon polkua kohden. Sitten kun mä olisin polulla, mä en todennäköisesti hirveämmin kompassia kattoisi, koska tää on niin johdatteleva ja selkeä paikka. Mennään sitä mäen rinnettä pitkin ja sitten tultaisiin tuohon hiekkakuopalle ja käännös oikealle ja täältä ylöspäin. Ja saattaa olla, että tässä kohtaa polulla juuri rastiympyrän reunamille tultaessa mä vielä varmistaisin, että mulla saattaisi olla ehkä kompassisuunta ehkä päivitetty. Mä saattaisin pyöräyttää tuossa polulla sen niin, että sitten mä tietäisin, että kun mä hyökkään tuolta polulta suoraan tuota rastia kohden, niin mulla olisi ainakin vakaa suunta tiedossa siitä kompassista käsin. Katsotaanpa sitten, mitä seuraavia siellä olisi tiedossa. Ehkä me vaan mennään edelleenkin tätä eteenpäin. Tämähän on ihan hauskaa kuivaharjoittelua myös itsellekin tässä katsoa tätä rataa. En ole itse juossut tätä, että tämä oli täällä mökillä vaan tämmöinen kartta. Olin tuossa, onko sitten mahdollisesti appiukkosen joskus juossut vaikkapa. Katsotaan, taas tullaan tuohon vitosrastille ja sitten lähdetään lyhyelle rastivälille. Hyvin lyhyt väli ja tässähän itse asiassa korostuu monesti se, että ei lähde niin kuin suinpäin jonnekin, jos on lyhyt väli, koska siinä voi olla joskus sellaista pientä mikroreitinvalintaa, mitä kannattaa harkita, että tekee sen huolella. Ja tässä tapauksessa nyt sitten näyttäisi kyllä siltä, että tämä pitäisi toteuttaa ihan suoraviivaisesti. Eli lähdettäisiin tuosta kumpareelta, mentäisiin jyrkänteiden välistä alhaalta ja polun yli ja avokallioalueen reunan takaa pitäisi paistaa tuo takana oleva avokallioalue, jossa sitten on tuommoinen pieni notkelma, jossa on joku kiviryhmä. Tämä ei vaatisi kompassityöskentelyn osalta kyllä mitään muuta erikoista, kuin se olisi vaan, että se olisi silloin hyvä olla siinä tiedossa, jotta sitten siihen pystyy nojautumaan ja ehkä saa siihen tehokkuutta siihen toteutukseen. No sitten onkin vuorossa tämmöinen 6-7 väli. Jälleen kerran kompassi siihen rastiväliviivan viereen ja maneerina rasian pyöräytys. Katsotaan vähän, mikä on intuitiivinen reitinvalintavaihtoehto. Mä heti näin, kun täällä oli tämmöistä kiellettyä aluetta, että täälläkin menee jotain polkuja ympäriinsä, mutta ne näyttää kyllä, että ne kierrot on niin mahdottoman kokoisia, että ei oikein ole syytä lähteä täältä vasemmalta kiertämään. Ehkä jossain yösuunnistuskilpailussa harrastajille voisi sopia hyvin se, että juoksisi tuohon kärrypolulle ja menisi tätä polkua pitkin tuolta ja sitten täältä yrittäisi löytää sopivan kohdan, mistä nousisi tuonne ylös sitten rastia kohden.
Mutta kyllä ehkä niin kuin omaan suunnistustekemiseen todennäköisesti ensin mä katsoin, että lähtisinkö mä taas jälleen ihan viivaa pitkin, onko siinä mitään ongelmia. Tuossa menee joku valkoinen kaistalekin tuossa viivan vieressä. Todennäköisesti tämä väli olisi ollut semmoinen, minkä olisi pystynyt vetämään ihan hyvin tuossa viivaa myöten. Vaihtoehto olisi se, että olisi hakeutunut pikkasen tuohon alemmalle tasolle, mennyt tuon kielletyn alueen tuntumassa ja pyrkinyt sitten ehkä vähän saamaan polkua alle tuolta. Mutta lopulta olisi päätynyt aika lailla samaan kohtaan, missä tämä rastiväliviivakin menee. Näin ollen sitten, kyllä mä luulen, että se mun kompassin pyöräytys, jolla mä sain tämän suunnan tähän rastiväliviivalle, olisi todennäköisesti ollut jälleen kerran se mun reitti. Eli mä olisin hakenut aika suoraviivasta etenemistä tälle välille. Katsotaan vielä sitten toi 7-8 väli, miltä se näyttää. Automaattinen pyöräytys kompassirasiaan, noin. Ja sitten katsotaan, että mitä se tarkoittaa taas suunnitelman näkökulmasta. Siinä on tuommoinen laakeampi kallioalue, puolivälissä rastiväliä. Sen takana on seuraava kallioalue, jonka takana on pieni notkelma, jossa on suo, jossa on rastipiste. Tällä välillä käytännössä pitäisi pystyä katseella luovimaan tuo iso alue, ehkä viistää sen tätä oikeaa reunaa ja havainnoida, että mistä kohtaa se mikroreitin valinta sitten lopulta löytyy. Todennäköisesti hyvin läheltä rastiväliviivaa. Kompassityöskentelyn kannalta en kyllä näkisi, että oli mitään erityisempää kikkaa siinä. Lähinnä mun mielestä se on semmoinen varmistava elementti siinä suunnassa pysymisessä. Ja toikin, jos me ajatellaan tuommoista väliä, tämä on ehkä joku vähän yli 200 metriä tämä rastivälin mitta. Ja jos vaikka kuntoilija etenee semmoista 8 minuutin kilometrivauhtia maastossa, niin silloinhan se olisi semmoinen joku, sanotaan, että vajaa pari minuuttia toi rastivälin toteutus, jolloin siinä tulisi katsottua kompassia kuitenkin useampia kertoja. Eli kyllä tässä nyt sitten aika mukavasti näitä rastivälejä tuli jo käytyäkin ja mä luulen, että me voidaan ehkä tässä kohtaa todetakin, että saatiin nyt aika monta väliä suoritettua tässä. Ja otetaan tähän loppuun vielä ihan lyhyet turinat tuosta. Otan täältä otsakameran pois ja laitetaan se samalla tavalla kuin oli tuossa äsken alkuun. No niin, näin saatiin suoritettua muutama rastiväli tässä ja toivottavasti tuli vähän ajatuksia omaan suunnistustyöskentelyyn. Itse ainakin oli ihan mukava vähän mennä tuossa kartalla, kun nyt ei ole päässyt tosiaan maaston puolelle tässä oikein moneen viikkoon. Olisi tosi kiva, jos ensi viikolla pystyy sitten juoksentelemaan. Saa nähdä, miten toi polvi paranee ja jos ei muuta, niin sitten täytyy kaivaa tuolta vähän noita vanhoja videoita ja editoida vaikka niistä jotain suunnistusvideoita taas teidän iloksenne. Mutta tässä kompassiteemassa niin mielellään kuulen teidänkin kommentteja ja ajatuksia ja se on varmasti niin, että tässäkin asiassa pitää löytää se vaan se itselle sopiva tapa toimia. Ei ole oikeastaan yhtä oikeaa tapaa toimia, että jos katsotaan noita meidän huippujakin, jotka tuolla MM-kisoissa menee, niin sprinttihommathan on ihan oma juttunsa, mutta sitten maastopuolellakin niin aika isoja eroja, miten huiput sitten hyödyntävät kompassia omissa rutiineissaan. Joten ei turhaan kannata ajatella, että on vaan se yksi tapa, mikä haluaa omaksua, vaan yrittää hieman ehkä saada vaikutteita ja ajatuksia ja lähtee niitä sitten kokeilemaan, niin kyllä se itselle parhaiten sopiva tyyli sieltä sitten lopulta löytyy. Ja niinhän siinä helposti käy sitten, että kun joku alkaa tuntua hyvältä, niin sitten saattaa olla, että siitä tulee sellainen tapa, joka sitten kantaa koko suunnistusharrastuksen läpi. Eli itselläkin tosiaan toi levykompassin käyttö on ehkä vähän yksi tämmöinen hyvä esimerkki siitä. Mutta ei muuta kuin kiitokset taas videon katselusta ja palataan sitten seuraavan videon merkeissä. Morjes!